menen tilaajan spessuks. Sitten tulee Eikö mitä mä nyt selitän? Vittu. Unohda. Vittu mä oon psyko. Leele. Älä riko tota sorsaa, se on arvokas mulle. I wanna drop this game, shit bitch. Anna mulle addit, mä haluun rikkoa mun pinpalleja. Mutta mä teen tämmösen Donate-huoneen. Anna mulle addit. Mä en oo missään maailmassa. Oi, Mä tuon Anna mä tuun 8 sinne. addit. Kannattaa kylläkin logia. Ja mä käyn kattoo meidän Pinball Farmersia. Pinball Farmers. Saaks mä sinne oikat? Tää on tällainen kiva maa, joka meidän pitää rikkoa matalaksi. Sinne ei saa kukaan muu oikeuksia, kun mä en rata. Eikö se edes mä? Tää on aika hieno tää alkupaikka. Tää on oikeesti aika cool. Mikä se oli? Pinball ja mikä? Pinball Farmers. Ihme koi Growtopians Farmers niinku sillä yhdellä pellellä. Aladdinilla vai? Joo. Kannattaa ottaa toi pois tästä. Mitä? Mä äsken muutin väriä vaan. Eikö siis unohda? Toi... Ja tää ei mitä? Pinball Se on- Farmers. Miksi sulla on Ramtsu Farmissa noi Chassin Big Lockit? Eiku Hugelokit? Ramtsu Farm. Niin. Onks siellä mun hugelokit? Siellä Tai- on Chassin Hugelokit. Ramtsu Farm. Niin, siellä on Chassin Big Lock ja Hugelok. Mitä sanoit se Donate mua? Ramtsu Onko se Farm. skämmännyt sua? Se skämmäs sut vai? Mä sain joltain tiketin. Se donates mulle tiketin. Mitä hauska. Rupes skämmäs sua. Ei kun mä haluun tän maan siltä takaisin. Mähän pääsen ulos täältä. Ui. Tää on full planted, jumalauta! Skämmättiin vähän vai? Ramtsulik, why did you chew abandon this world, fab world? Chassi on vähän skämmeri. Ei oo! Ai ei Mä vaan. antanut mulle addit noihin lukkoihinkin vielä. Da fug! No se on joku Tää on var... mun entinen maa, mä oon myynyt tän. Arvaa millä. No, Wordlockilla. Yhdellä Smalllockilla. Raptorilla. Lol. Traktorilla. Poika, älä riko, älä tuu tänne. Ei kun mä tää ihmeen vaan, mä voin pistää sen kyllä takaisin. Oho, ei mulla oo enää. Mä voin korjata sen kyllä tällä vessanpentällä. Vittu. Eiks chati vois koskaan niinku ajatella asiaa tarkemmin? Mä en riko mitään. Miksi teillä on täällä Wordlockia? En mä tiedä, tää ei ole mun maa. Tää on Krieffataan tää. entinen maa, mä oon myynyt tän. Krieffataan. Vittu, täällä on ollut biisikin. Oota, mä pistän äänet. Mikäköhän tää on? Täällä oli se mikä... Onks tää full platform? On. Oh! Ei siellä alhaalla oo. Mä grieffaan tää. Krieffataan. Lakriaffa. Ei! Rikkokaa näitä platformeja niin paljon kuin pystytte. Mitä mä rikonkin tässä? Jep, et saa Eiku, siitä. älkää rikkoko niitä. Kui? Mä oon rikkonut. Mä teen tästä farmimaan. Odotan nyt Älkää hetki. rikkoko. Mä rikon tän vikopia. Tänne. Ei mun platformi tänne sun. Okei, sä et voi laittaa tänne mitään. Mä laitan tänne huomenna Warlockin sit kun Chassi tulee. Se on... Tää ei oo mun, siis toi... Tää on ollut mun omistuksessa. Mutta se jätkä myi tän mulle Raptorilla. Eiku osti tän multa Raptorilla. Ja nyt se on sit hylännyt tän. Full planted worldi.
Järkipäähän. ES käteen ja ostoksille. Oikeesti. Koska pökele käteen ja ostoksille. Mennä pois kämmään jonkun tyypin. Kordi. Tyypeissä ei kannata yrittää skämmätä tyyppejä, arvaa miksi. No. Mä en oo muutenkaan skämmeri. Mä olin joskus tyhmänä skämmeri. Ja sitten Skypessä ei kannata yrittää skämmätä, koska puhelut on myöhässä ja sit sä feilaat sen kuitenkin. Kuin niin. No nyt sä kuulet tän ihan koko aika, mitä mä sanon. Tää ei oo yhtään myöhässä. On ne välillä. Saan tuolla riko niitä laavoja sieltä alhaalta sit ihan oikeesti, koska mä toi... Mennä maassa. Eikö siis mä haluun niistä siidit? No ottaa. Kuka ne rikko jo? Eikä tää onneksi. Ja mistä? No kun mä pistän tänne laavablokkeja ja mä haluun niistä siidit. Okei. Seaboard. Koska laavasiidit on aika hauskoja. Tästä tulee mun maa taas. Ja tää oli kiva maa, mä tykkäsin tosi paljon. Mikä sun nykyinen maa on siis? Ei mulla oo maata. Se on mun ongelma. Onha. Onhan nyt. Joo. Mikä? Chassin kakkapökälen maailma. Chassi poisti multa addit jokaisen maasta, kun se suuttu. Mitä sä teit? Aiot sä muuten skämmätä Chassin? En mä tykkää skämmätä. Okei. Okay. Mä pistän tänne hangin kuitrapin sitten, et älkää tulko vaan. Okei, vaan tulko ja sanokko Joo, mä en saanut sitten mitään. Joku tyhmä on mennyt ja poistanut täältä sen Wörlokin. Ei kukaan poista Full Planted Worldista Wörlokkia. Ota hetki. Sitten kun Chassi tulee seuraavan kerran, niin mä pyydän tää takaisin siltä. Se antaa kyllä varmasti. Mä näin muuten tänään legendaarisen dragonin, joku jätkä sanoi mulle, että tuu kattoon kuinka iso dragon. Sitten mä voin, oh my god, it's legendary dragon. Oh my god, it's legendary dragon. Ja mä sanoin, oh my shitting god. Oh my shitting Oh god. damn. Ai jaa. Epämukava. I got a remote. Miten sä muuten Toni tulit tänne maahan? Häh? Miten sä muuten tulit tänne maahan? Sellaisella hienolla taktiikalla. Onko sä ollut täällä ennenkin? Eikö siis sä pistit mun YouTube-kommentiksi? Eiku niin! Joskus kauan sitten. Niin. Mä katoin siitä, että Jaasun maailmassa on varmaan tommonen, ja sit täällä oli Chassin Smalllogi, Biglock, aiku mitä? Pistänkö tänne Wordlogi? Mitä? Pistänkö tänne Wordlogi? Ei sulla oo. Oh, Mullakin on, mutta mä en pysty pistää. mä pystyn. Ehkä. Mä kokeilen. No can do. Mä ostan tänne... mä ostan tänne Smallogin. Niin kukaan ei päässyt sisään tänne. Ja... Smallogit onkin aika pro. Voi vittu, mulla oli jo Biglocki. Ostaa itse hugelokkeja tästä. Smallogit on niin pro. Mäkin dikkaan ihan kovana. Nobody can't come there. I don't wanna nobody up there. No can do. Joo. Mä pyydän tältä Chassilta huomenna, että se removaa sen luko. Vittu, mä haluan raiskata Chassin. Ei vittu.